ennen urheiluakatemiaan tulemista pelasin silloinkin salibändyä, ihan olin pelannut jo monta vuotta ja ennen sitä jalkapalloa, mutta reenimäärät kasvoi todella paljon, kun tulin urheiluakatemiaan ja sitä kautta sitten kehitystä tulee todella paljon, että kun pääsee harjoittelemaan aamuisin. Aamuharjoituksessa paljon pelataan salibändyä, sitten myös fysiikkaa Kotkan kalliolla ja muutakin kehonhallintaa täällä Kuopiohallilla. Todella monipuolisesti harjoittelen. No, opiskelut on siinä rinnalla sujunneet tosi hyvin, että semmoista siinä pitää järjestellä aika hyvin ne omat asiat ja koulu ja harrastus. Että kouluhommia pitää välillä tehdä kotonakin, mutta se ei minua haitannut ainakaan. Että pääsin harjoittelemaan aamuisin ja iltaisin myös. Ja kyllä päästä mahdollisimman pitkälle tässä lajissa ja muutenkin kehittyä koko ajan urheilijana. Koko ajan mennä eteenpäin. No kyllä semmoisille urheilijoille ja joukkueurheilijoille ja tietysti yksilönäkin. Tulen valmistumaan 3 vuodessa ja sen jälkeen olisi tarkoitus lähteä sitten Inttiin kesällä. Että jatkosuunnitelmat on vielä aika auki, että on paljon semmoista mikä kiinnostaa ja en halua sitä vielä sen enempää miettiä. Että